Jaha, sitä ollaan nyt taas teillä hellankuppeilla vaihteeksi, niin siinä nyt on semmosia ärppöitä. Jotta savuskoa pitäisi ruveta kehittämään, niin tehdäänpä semmonen oikein helppo ja yksinkertainen patentti savuska. Eli siellähän on tämmösiä uunivalmiita tuommosia lähti kaapalta mukaan, niin kukkakuoli, parsakuoli ja rattiini. Parersäkkiä tuolle, nuo heitetään tuonne ja sitten näkyy olevan tuommoinen kuopin perältä sinistä lenkkiä. Sitten on siinä vähän juusto ja sitten on aarajuusto, tuommoista murua. Jotta ruvetaanpas kahtelemaan, minkä näköinen patenttisapuska näistä saattaisi aika. Elikkä siitäpä se jatkuu. Ruvetaanpas pirittelemään. Tällä kertaa käytetään nyt tämmöistä Ikean vatia. Se on ihan hyvä tuohon tarkoitukseen. Ja seuraavaksi otetaan sitten tuommoinen yksi säkki tuosta ja polkastetaan se aatiin nurkasta. Pannaanpas muuten ylläs vaseliinia. Mä en edes onneuttua. Tuolta otan mä perinteistä vuokaspräytä, niin sitä tuohon muljauttaa sille, että se ei leikko kiinni. Se on hyvä ja niistä pannaan yksäkki tuohon pohjalle näytä. Tämä pystyy tekemään tämän systeemin vaikka yhdellekin säkille, mutta pannaan nyt kauheilla. Tuonnekin vaattaa nuo murot kaikki, että lähtöä noitikkä ja sitten levitellään ne tuonne vatin pohjalle suurin piirtein jotenkin noin päin. Ne on tuommoisia möykkyjä, siinä on kaikki maustet ja sydämit, niin se sitten leviää tuohon aika mukavasti. Joo, sitten siliputaan vähän makkaroa. Tuossapa on kuorittu tuommoinen kakkaranpätkä, niin tuosta ruvetaan vaan sitten leikkaamaan tuommoisia siivuja, pannaan ne ensin vaikka tuohon yhteen läijään kaikki. Tuolla viisi ja sinnehän se männö. Noin ja tuolta lisse. Semmosia, jotta reilun kokoisia viipaleita ei se nyt niin justi se on. Tuosta voi vielä hangata tuon. Alokat siinä ja tuolta otetaan seuraava. Tuosta temposta on vaan nuo kuoret vatukkoon. Ei tule semmoista paketissa olevaa systeemiä sitten tuohon pinnalle. Sille sama homma. Länkkimakkarassa tuo kuori on semmoista niinku muovia, jotta niin se tulee niinku vulkanoitua sitten tuosta ruoasta, jos tosiaan semmoisen laittaa, että niin kannattaa ottaa se aina poikkeen. Tuommoisia epämääräisiä siivuja siihen tempassoon. Noin ja tuolta vielä tuo kantapalaakin. Se on siinä. Sitten viritellään näitä tänne sopivin väliin, että ne on siinä olevina hermeettisesti. Siihen nyt voi käyttää sitten minkälaista kakkaroa tahan, mikä hyvälle näyttää. Puolikas lenkki riittää, jos tekee semmoisen pienemmän satsin, mutta tästä nyt tullaan vähän tämmönen isompi. Tuonne kun ne muljauttellaan väliin silleen sopivasti. Pannaanpas tuo pikkunen tuonne ja tuo olisi tuossa. Noin. Nyt kun ne on tuossa tuolla keinoin, niin pyöräytetään siihen ihan vähän musta pippuria tuossa päälle. Tuolla viisi ja eiköhän riitä.
Ja ihan pikkuinen luira sokeria, sokeria kuin suoloa piti sanoa. Sitä ei tarvitse paljon. Niissä noissa vehkeissä muissa niin tuota aika paljon. Sitä ihkeessä niin tuota. Sitten otan mä joustoa tuossa. Katsotaanpas miten se tuo lähtee auki. Tämmöstä sitten roiskitaan vähän tuonne väliin. Ei tarvii mitenkään hirveän paljon. Pannaan vaikka osapuillen tuommoinen ja tuonne noin. Sitten otetaan aarajuustoa tuosta seuraava säkki ja tuota niin tämmöistä murua kuin tämä on, niin sama homma. Tuonne kipaataan sitä, jos ei tykkää hamejuustosta, niin se voi jättää poikke. Meillähän tätä mennöä, kyllä se on ihan hyvä. Anna vielä vähän. No nyt sitä on siinä. Sitten seuraavaksi tuota niin otan mä toisensakin tätä sammon evästä. Siitäkin vajetään nuo resorit auki ja tuota niin kipaattaan tämä tähän pihalle. Silleen, jotta ne jäät nuo maskerat tuonne väliin. Tässähän on soosit ja vellit niin kuin periaatteessa itsessään, niin siihen ei välttämättä tarvitse kermoja semmosia ennen vajella. Vajella tuota niin pihalle erikseen, että niin siitä tullaan semmonen aika möyhäkkä. Tää pitääs tulla, mistäpä sen tietää, että luita tökkiin noita sydämiä tuonne vaan silleen, että niin se on semmonen suurin piirtein niinku näköinen. Sitten pinnalle roiskautetaan vähän vielä tuota joustoa. Noin. Sitä voi sitten tuota niin kehitellä ihan sen mukaan, mikä itsestä näyttää hyvällä. Tullaan semmonen hyvä pinta sitten siihen. Sinnehän sitä männöä niinku vanhan rakennuksen taas kerran, että pannaan tuo säkin pohja kokonaan tuonne. Tuosta vierre ennen kehtoa ruveta sijastelemään minnekään. No niin, siinä se on. Sitten ei muuta kuin tuota rematorioon työnnetään sen vaan. Ja 225 pannaan lämpöä sinne tai jotain semmoista. Ei ole sekkä niin nuukoon. Ja katsotaan milloin se on valmis. Ja tämähän voi sitten virittää jollakin silillä. Tämä on semmoista aika miettoa, että niin tuota ei tarvi sitten hirveesti laittaa tai jättää senkin pois, jos ei tykkää, mutta niitä tökkii tuohon pinnalle. Tuosta vaan tuollaisella reilulla käillä pyörättelön. Tämmönen pikaeväs. Katsotaanpas, lähteekö se tuo tuosta. Joo. Kanta palaa vielä, että niin. Annapa tuosta toisesta vähän jatkoa, että tuosta noin. Tässä ei ole oikeastaan mitään ihmeellistä tässä ruuvassa, että niin kuulostaa vähän semmoiselle, että niin mitenkä se tuo kukkakaliratti, niin tuommoinen onnistuu makkaran kanssa, mutta kokeilkeepa niin sitten se selviää. Tai jos ei ole niinku arkihommissa hirveästi aikaa tuolla, niin mä tää vaan tuonne tuota niin vattiin kaikki ja uuni hoitaa loput, niin se on aika helppo. No niin, nyt se alkaa olla sitä H-hetkeä tuossa, jotta niin otetaan tämä viritys tieltä
rematoriosta poikkea. Se on ollut viimeisen minuutin tuossa nyt sitten vähän, tai viimeiset minuutit tuossa vähän niin kuin kiertoilma toiminnalla, jotta niin onko siihen tunna yhtä efektiä. No kyllä se nyt jonkin verran. Noin. Sitten pannaan tämä systeemi kiinni. Noin. Katsotaanpa sitä vähän lähempää. Siinähän se vielä pulputtaa hyvin niin pitkälti ja tuota, niin antaapa se vähän aikaa öyhähteen, niin katsotaan sitten millekin se rupee maistumaan. Väriä ottana pintaan, siinä on ne juustot ja soosit ja vellit tuolla keinoin, niin ei se ole tuon kummoisempi. Maku saattaa kyllä olla hyvää, ja niin kuin on. Se selviää kohta. Siinäpä se keksintö nyt sitten kaikkineen, että niin se on siinä suurin piirtein vartin nyt öyhähtänä tuolle, että niin se on jämähtänä, niin ruvetaanpa sieltä kippoamaan näitä systeemiä tuohon lautaselle, että juusto tekee tuommoisen oman efektin siihen ja tuota niin siellä on makkaranpätkä ja mitä siihen nyt sitten tuli laitettuakaan. Noin päin. Katsotaanpas vähän lähempää. Tuommoista evästä, joo. No siinä vehteen varmaan tarvii hirveästi, mutta tuota niin tempastanpa tuosta tuommoinen kukkakalin pätkä, niin katsotaan millekä se rupeaa maistumaan. Joo. Makua on. Kummasti paljon. Sitten on sitä juustolenkkiä. Katsotaanpa sitä. Joo. Yhdessä nämä tekee semmoisen taiteellisen vaikutelman, jotta niin tuota kyllä kannattaa kokeilla. Ehdottomasti. Homejuusto on siinä ja siihen nyt pyöräyttelee sitten mitä haluaa, mutta tämmöisillä varmaan onnistuu alkuun. Joo. Tälleen niinku saunan jäljestä taikka muuten kuin evästä, niin ei kun parannu. Tämä on aika hyvä. Vaikka se kuulostaa vähän tuommoiselle, jotta niin kukkakalirattiin ja tuommoinen, että miten se makkaran kanssa öyhähtää, mutta tuota niin kannattaa kokeilla. Ei jää happanemmaa. Ja mausteita sen mukaan sitten, mikä antaisi makuuhermoa niin kuin tavallisesti, niin semmoista. Myöpä tässä ruvetaan syömään, niin ei kun katsellaan eteenpäin. Se on taas tuota niin vaihteeksi palauttaa astialle ja siitä eteen ne on hommat. Seuraavaksi katsotaan sitten niitä veshärpäkekisän kuulumisia ja jaetaan palakintoja. Se on vaan hojo hojo.